Tällainenhan tää Prismo täällä nyt sitten on. Perjantai-päivä ja on täällä jonkunnäköistä pientä sutinaa havaittavissa. Taas muuten ihmeellisyyksiä tosta S-pankista. Siis kortti on rikki. Kortti on ihan päällepäin ehjän näköinen. Siru ei toimi. Sehän ei voi silloin olla asiakkaan vika, käsitykseni mukaan. S-pankki jos me halunnut laskuttaa siitä kympin, kun kortti on rikki. Heidän tuotteensa on rikki. Se korttihan ei ole asiakkaan omaisuutta. Ja sitten toinen hauskuus tässä S-pankki-hommassa. Asiakkaalla on henkilöllisyys todistus, poliisin niin kuin voimassa oleva henkilöllisyystodistus. Ja sen päälle halutaan vielä S-mobiililla varmistus. Että kyllä toi melkoinen ihmepankki, toi S-pankki on siis jo tollasia ihmeellisiä käytäntöjä veivataan siellä. Siis muutenhan se niin kuin toimii, en mä tiedä, siis joo, mutta siis tällaisia, se on niin kuin aina, se muuttuu aina silleen kummallisesti toi S-pankin touhu. Jos ajattelee silleen, että jos kerran papereissa ja brosyyreissa lukee, että henkilöllisyyden todentamiseen riittää viranomaisen vahvistama henkilöllisyystodistus, niin ei siihen enää tarvita sitten sen päälle mitään muita juttuja. Mun nähdäkseni, jos kerran säännöt näin sanoo. Mut näin siis tänään S-pankissa taas vaihteen vuoksi.